Hei, tiedätkö mitä? No kerro. Meillä on intro. Hyvää päivää, rakkaat katsojat. Tervetuloa jälleen yhdet vielä contentin pariin. Jälleen, kuten jokaisessa jaksossa on ollut, niin meillä on nyt taas eri setupia. Pitkästä aikaa olemme pöydän ääressä. Oikeastaan taidettiin viimeksi olla pöydän ääressä 3 vuotta sitten. Ja meidän kanavahan täytti 3 vuotta tossa. No sitten, ei olisi joka kuukautta vasta videota. Kyllä. Mitä Henkka sulla kuuluu? Mullahan kuuluu oikein hyvää, että ei oo taas niinku, onkohan sitten miten parisen kuukautta, kun viimeksi tuli videota ulos. Halloween meillä taisi tulla, että ei siitä edes parisen kuukautta ei olla aikaa. Että No joo, vähän ja- 1,5 kuukautta. Kyllä, mutta nyt ollaan taas tässä niin sanotusti työn äärellä ja Kyllä. ollaan tekemässä meidän seuraavaa videota ja mikä se mahdollisesti voisi olla, niin ehkä jotkut saattaa vähän tästä pöydältä arvata, että kyseessähän mahdollisesti on jotakin näihin liittyvää ja sehän on sokea kalja-arvostelu. Eli vuorotellen käymme läpi sen, että yksi henkilö meistä laitetaan niin sanotusti sokiaksi ja hän saa sitten aina pienen maistiaisen aina tästä kaljoista ja sitten koittaa arvata, että mikä se mahdollisesti voisi olla. Ja eikä siinä. Kyllä. Että vielä, onko sulla mitään tähän lisättävää? Ei, mutta sen voin tässä sanoa, että tämähän on toinen kerta, kun me tehdään tämä. Että eka kerta on tehty jo tästä ja valitettavasti minä tyhmänä poistin materiaalit siitä vahingossa, kun resetoin koneeni. Eikä todella joku salainen juoni multa, että vahingossa poistin, koska kyseisessä arvottelussa mä en sano yhtään oikein. Ja sä taisit saada 3. 3 tai 4, joku tämmönen se oli. Joo, Että joku semmonen, mutta kuitenkin sä sait oikein. Mä en sano mitään muistaakseni oikein. Mutta tässä on nyt eri kaljoja aika paljon oikeastaan. No ei paljon, mutta niin puolet on samoja, puolet on uusia. 8 kaljaahan tässä Juu. on ja ehkä eniten voisin sanoa tästä sen verran, että nämä 2 tulee olemaan varmasti ne vaikeimmat meille. Juu, Nämä 2, koska nämä on kummakin alekokkia. Mutta rehellisesti silloin kun viimeksi maisteltiin, niin sanotaanko näin, että oli semmosia oluita, mitä en ole pitkään aikaa en ollut juonut silloin. Joo, on tässäkin Pirkka 3. Mä uskallan sanoa, että sen saa varmasti oikein. Uskallan väittää. Jos nyt mietit, että minkä sais oikein, niin mä uskon, että mä sen saan oikein. Mut sit tässä on niinku nää puolet näistä kalleista on se, mitä mä aika aktiivisesti, niin mä uskon, ehkä saisin myös nekin oikein. Mitä sä uskot, mitä sä saat oikein? Mä veikkaan, että aika varmuudella mulla menee oikein karhu. Tää on siis niinku, tää on jotenkin kaikkiin muihin kaljoihin verrattuna. Tää vaan maistuu niin paljon voimakkaammin kuin mikään näistä muista luultavasti. Ja toinen on tämä kukko. Tää taas on sitten ihan ääripää tälle karhulle, että tää on sen verran semmonen niinku. Se on niinku hyvää. Ei voi olla sillä lailla tarkoittaa. Mutta Kyllä. eikä me näitä itse pariin, että arvotaan kumpi aloittaa. Kyllä. Tai Keyboardissakin tehdäänkö niin, että voittaja saa aloittaa. Tehdään näin ja tuo oli hyvä idea tuo kivipaperisakset. No niin. Tehdäänpä näin. Kivi, paperi, sakset. Eli sä saat Eikä aloittaa. aloittaa. Ja meillähän on tässä niinku representing Oulu kärppiä tämmönen huivi meidän sokaisena. Vaikka kärppä hävisi hifkille tuossa vasta. Että laitapa ne silmille ja pääs maistelemaan. Mä vähän sekoittelen tässä pöydällä. Mäpä siirrän tän meidän näppäimistön tässä hetkeksi sivuun. Niin mä pääsen tähän niin sanotusti. Näet kyllä ihan niinku maailman huonoimmalta ninjalta. Kuulet sä muuten kuinka hyvin? Anteeksi? Kuulet sä kuinka hyvin? Kyllä mä ihan hyvin kuulen. Joo. Mä tässä sekoittelen ja meillä on tämmöset ihan viskilasit täällä ja vettäkin löytyy, että sitten vaikka 2 kaljan jälkeen pystyy vähän niinku palettia puhistamaan niin sanotusti. Että Tää kyllä nähdään, että en tiedä, mun mielestä se kuulostaa aika
härskille ajatukselle kaljaa viskillä siisti. No joo, siis sen voin myöntää itsekin. Mä nyt laitan aika pieniä määriä laitan siinä on edessäsi ensimmäinen olut. Siinä. Ensimmäinen tässä. Juu. No niin, katsotaan. Mä heti jo haistan itse Ja, asiassa. ja katsojille tämä olut on mitä Henkka maistelee. Kyllä. No niin, kokeillaan. Aju on. No, kaljainen. Näinkö on? Ja entäs maku? Pikkusen ehkä karmi. Jollakin tapaa. Tää on aika laimea. Mitäs mä olisin sanoa? Tästä tulee tosi vaikea aina. Tää on vaikea. Tää on sit vaikea, kun mä oon niinku käy mielessä tällä hetkellä. Tää vois olla kukko. Mahdollisesti. Mutta sitten taas toisen maailman aatteelta ei. Tää voi myös olla Aleko. Mä sanon, että tämä on se Aleko King Gold. Aleko kolki. Mä sanon, että tää on se Gold. Lukitsitko vastauksen? Kyllä mä lukitte vastauksia. Okei. Että mennään sillä. Okei. Kirjasin tuossa vastauksen ylös. Napat. Seuraava kalja. Juu, tästä korkataan. Seuraavaa olutta. Oot siis tää ihan täys ääripäästä. Mä oon silleen, että tiedätkö, että ei vitsi, tämä olikin just se toinen. Siinä on sun ensimmäinen seuraava ollut taas edessä. Niin. Maistetaan. Tää ei oikeastaan haita millekään. Josta kysymys, en tiedä. No kokeilla. Tää oli vielä laimea, mutta sai. Tämä on se kukko. Tämä on ihan varmasti kukko. Lukitsitko kukan? Vielä. Juu. Tässähän sä et tiedä, onko mä kussu siihen lasiin. Pränkkä. Ai niin, katsoin näyttää katsojille. Hän maistelee tätä olutta tällä hetkellä. Ja mä oon vahvasti sitä mieltä, että tämä oli varmaan se kukko. Kukko. Sillä mennään. Okei. Eikä muuten mitä mä huomaan tästä hiivistä, mikä mun silmi. No. Tää painaa mun silmi. Haluatko sä vettä? Vai otatko seuraavan jälkeen? Mennään vaan seuraavaan. Okei, joo. Mennään vielä seuraavaan. Että mä teen sille, että 4 ekana ja sitten Joo, otetaan ei vettä puolessa välissä otettiin. Joo. Okei. loppu sitten. Juu. En mä tiedä, että katsojakin varmaan huomaa sen, mutta mä oon välillä semmonen, että mä alan niin sanottu jalkaa vähän vapiiluttaa, että mulla on vähän semmonen ikävä tapa, mutta toivottavasti se ei hirveänä häiritte ketään. Seuraava olut on sinun edessäsi taas jälleen ja Henkka maistelee tätä olutta. Niin. Kohta se laittaa lasiin täyteen, meikä syliin se kaikki. Niin. No tämä sentään haisee. Aiempi ei haisu yhtään, se eka hais myös. Mitä makuu? Tai vähän vahvempi. Tää vois olla joku... Tää vois olla melkein jopa karhua. Mutta on vaikea sanoa, kun mä yleensä karhua juon niin ihan jää kylmänä. Se vielä se kylmyys siinä tehostaa sitä voimakasta makua. Että jos täis vielä kylmempi, niin menisikö tää karhusta? En tiedä, katsotaan. Ei tää karhu oo, tää on pikkusen semmoista kuravesimäistä. Mä menen sillä K-menu. Kolmen oluella. Joo, mä menen sillä, koska se on mun mielestä safe betti, koska tää on vähän ehkä semmonen halvan makuinen. Tää on oikein niinku hirveänä maistu mikään. Tää on vähän voimakasta, mutta ei oo hirveän voimakasta. Tosi vaikea selittää niistä kaljojen maua. Luitteko sä sen vastauksen? Kyllä. Joo. Kyllä. Sitten napataan tuosta seuraava öl. Muistitko näyttää sen? Muistin totta kai. Joo, hyvä. Mikä se on seuraava potilas? Mikä on seuraava olut? Se ei saa tietää.
Ja katsojat voi myös kertoa, että mitkä näistä oluista oli omia suosikkeja. Nyt on taas ollut sun eessä. Mä vaan sitä itse mietin, että toivottavasti ei tule semmoista vähän niinku ns. Placebo-efektiä siitä, että mulla on ollut aiempia kaljanmakuja ehkä pienesti suussa, mutta silti kun mä otan uuden Mä tarjoan sulle, että sitä Palkkeiseriä on tarjonnut. Aina. Tän jälkeen saat mitä haluat. Joo, kyllä mä otan sitten tämän jälkeen puolilasia vettä vähän, niin muuttelee suutta. Mutta haistetaan, Mut joo, sekin totta kai hämää se, että tää haisee hyvin vienosti. Tosi vienosti. Oi. oot sä oksensit? Eikö mitä? No. Tämä on nyt se karhu. Se on karhu. Tää on karhu, tää on ihan varma. Lukitteko vastauksia? Joo, kyllä mä karhulla täytyy verran vahvan makuun. Okay. Ja nyt mä kadun sulle sitä vettä. Jos sä kerran haluat sitä. Joo, haluaa vähän niin menee sitten ne loput sitten ne ja sitten ees jotain kuten järkevän. Siellä on sitä vähän sitä kaljanmakua, muista kun mä kaadan sen saman lasiin, mutta ei mä vaan tiedä. Joo. Juu. No niin, seuraava teos. Joo. Siinä on taas suojassa ollut. Ja kyllä. Ja hän maistelee tällä hetkellä tätä olutta. Ja en muista näitikö edellistä olutta, mutta tämä oli edellinen. No nyt on pakko jo kysyä tähän niitä. Mitä oli vielä jälleen? Sulla on jäljellä karhu. Ei kun sä arvasit karhu, sori. Mä luin tää listaa väärin, my bad. Arvauksia sulla on vielä jäljellä. Sandels, Foster, Pirkka Kolmonen ja Alekoika. No niin, nyt jännityksiä. Onko tää on jokin liimaa? Onko tää liimaa? On aika hirveä makuun, pakko myöntää. On aika hirveetä, mä en oikein tykännyt tästä mausta hirveänä. Okei. Mutta mikä tää on? Mitä tää on? Tää on aika hirveä. Mä en tykännyt tästä hirveänä. Mä tykkään tästä. Hyviä. Tää on ehkä halvan. Tää on aika halvan makuinen, niin mä otan safe betin ja mä sanoin, että tää on se Pirkka Kolmonen. Okei. Ja lukittit sen. Kyllä, ei tää sattuu, ei sattuu. Ei ketään. Joo. Saanko kaata seuraava alue? Kyllä. Vähän tulee näitä, kun olutteko juo, niin tulee näitä maitohakkoja, alkaa tulee ylöspäin. Se on ihan klassikko. Nyt tulee aika paljon sitä, mutta älä välitä. Joo, ei se mitään. Ja katsojat, hän maistaa tällä hetkellä tätä olutta. No niin. Loppasit. Juu, siis on sinun edes. No niin, kiitoksia. Ekana haju tietenkin. Okei, herra isä. Tässä on niinku semmonen, tiedäkö... Kun nykyään tulee itseltä paljon harvemmin juotuakaan mitään. Niin tässä on semmonen, tiedäkö, jäteikkatoksi. Ehkä semmonen vähän semmonen jäteikkatoksen haju. Mikä tää on? Tää on ihan eri kuin noista mitkään noista muista. Tää on... Mitä niitä oli? Sä et oo arvannut tällä hetkellä Sandersia, Alekokia ja Fostersia. Mä menen Fostersilla, koska tää ei oo mitään niistä, mitä mä oon ikinä on maistanut. Lukitteko vastauksen? Kyllä mä menen Fostersilla. Kiitos. Mitkä on fiilikset tähän mennessä? No, fiilikset on
oikeastaan ne on ihan jopa yllättävän positiiviset. Enemmän mua niinku mietittää se, että miten mulla menee. Koska Mutta mitä veikkaat, mikä on mennyt oikein, mikä on mennyt väärin? Osaatko sä sanoa, niin, että hei, tää oli varma, että tää oli tää? Ja... no ehkä se karhu nyt ainakin ja Joo. sitten kukko. Mä luulisin, että ne ois varmaan ehkä oikein. Ja hän maistelee tällä hetkellä tätä olutta. Elikkä Sandelle se on vielä ja Alekokki on vielä. Kyllä. Maistelet, se on... Joo, ja jos näistä kumpikaan maistu yhtään niistä. Sitten mä alan miettiä, että mikä ne aiemmat olis ja herraista. No, katsotaan. Okei. Tässä on hyvä haju, tämmönen tasainen pehmiä haju. Enemmän pehmiä varoa pitäis käyttää sen mausaineen lisää, mutta no, minkäät. Maistetaan. Tää on Alekokki. Tää on ihan Alekokki. Tää on Alekokki. Joo. Luitteko vastauksen? Kyllä mä luin, koska tää menee niinku vettä valainen. Kaulaan makuuna. Tää on niinku menee pehmiä. Tässä on makuakin jonkun verran, mutta tää menee alas hyvin. Mä vaan ton viimeisen valmiiksi. Eli viimeksi sun arvausten mukaan viimeinen olisi Sanders. No on pakko vettää sillä santulla. Toki voin mä arvata jotain muutakin. Et voi. Se toimittaa meille se peli. Ja hän maistelee, tämä on viimeinen ollut mitä hän maistelee. Katso mitä se palon kanssa myös tuossa. No niin, viimeinen sitä viedään. Mikä sinä olet? Puhu mun. Se kumppani. Siis se vastaus on mikä sulla on pakko antaa Sanders. Mut jos sä oot mieltä, että se on joku eri, niin sä voit sanoa sen, mutta sä et saa pisteet siitä. Joo, tietenkin. Maistetaan. Tässä on semmonen niinku, tiedätkö, vienosti semmonen haju, että kun olet mökillä ja heität saunan kiukaalle, tiedätkö, veden seassa pienen tilkarhuksen kaljaa, niin tässä tulee vähän niinku semmonen haju. Mä vihaan sitä, kun porukka tekee sitä. Mä tykkään. Se haisee ihan palaneelle leivälle. Mä en niinku tykkää ollenkaan. No, Se pitäisi oikeesti olla jotenkin tosi tumma ollut, miten mä kehtaisin haistaa. Se haisee niin palaneelle leivälle. Mut joo, maista. Aha, sä Mä en maistu Santulle yhtään. Tää on nyt joku niistä ihmettä, joku se Fostersi tyyliin, taikka sitten tää on vaan karhu, mutta tää on huomattavasti huoneen lämpöisempää. Mutta pakko sitä Santtua sitten leikata. Ja mutta miten Santtuhan sulla on pakko laittaa, mutta mitä mieltä sä oot, mikä se sun mielestä ois? Tää ei maistu oikein yhtään semmoiselta, mitä mä yleensä Joo, mutta jos sun... Mutta pakko veikata niin Fosters. Joo, okei. Ja nyt kun oot juonut, niin mä annan sulle vettä vielä. Anna joo. Joo, saat puhistaa. Pieni kato chaseri tähän loppuun, niin... Kyllä varmaan mekin töitäkin perään ainakin oot juonut sitä olutta nyt. Ainakin. Kyllä. Ja siinä on vähän vettä sulle loppuun, niin mä antaa oikeastaan vesipullo oikeastaan tähän meidän väliin tänne alas sitten. Noniin, voit ottaa siinä miltä sä oot tehnyt kaikki arvaukset. Mitä sä veikkaat, kuinka monta meni oikein? Ihan Viimät vaan katsoo, kun joo, se on. Aikaa kerran niin. tulee pimiöstä, niin... Mä veikkaan, että mun ensimmäinen... No se karhu ja kukko meni oikein. Okei, ei meni. Eikö? Sulla meni oikein, sä arvasit Fostersin oikein ja Aleko Goldin oikein. Sä luulit Pirkka kolmosta Alekokiksi ja sä luulit karhua Alekokiksi. Mut sen Sitten Sanders sä luulit Koomenuksi. Sitten kukku, sä luulit, että Koomenu oli kukkoa. Ja mitäs muuta täällä on? Niin, ei oikeastaan oikein muuta. Tässä näkyy lista sulle. Aleko Goldi oli oikein, Koomenu luuli, että on kukkoa, Sanders luuli. Tää oli vähän niinku, ihan hirveet ääripäät. Se karhu on tosi vaikea lämpimänä erottaa mun mielestä. Se on. Mutta sä oot 2 pistettä 8. Vähän huonommin kuin viimeksi, mutta mullahan on tässä vaan suunta ylöspäin, että mä en voi niinku huonontaa Kyllä. omaa tulostansa, että Niin, ja sitten sinun vuoro tällä se tuntuu niin jännä.
Jännä. Että sä koko ajan tiedätkö aina, että joku vittu lyö konsentti. Eikö olisikin muuten sinne vähän niinku painaa silmiä? Joo, vähän, mutta se on vähän se pointti, että ei näe Kyllä. niinku kunnolla. Että... Mutta mennäänkö me Joo, ensimmäisen mennään. kaljan Saa nähdä, miten miehen käy. Tosiaan viime kerrallahan mä sain 0. Mä eikä kirjoitan tän nimen tänne hetki Joo, pieni. nyt mä kuuntelen tarkkaan, että montako kirjaa tässä kirjataan sinne. Sitten kaadetaanpa tästä pilkkanen tuohon lassiin. Ei olioa eikä liian vähänkään. Ja siinä on sun ensimmäinen juoma. Jätä katsojana, mitä sä kaadoit. Ja mä kaatoin tämmöisen tällä kertaa. Joo, nyt on tuttu. Mikä taktiikka tuo on? Tää on tosi pistävä. Mä sanoisin heti, että tää on Pirkka 3. Se on niin pistävä maku siinä Pirkka 3. Mutta onko lukin mun vastauksen? Eikö vittu? En mä tiedä sittenkään. Se pisti heti. Mä oon aina muistanut, että Pirkka 3 on tosi pistävä maku. Tää ei oo Alekokki, tää ei oo Sandelsi, tää Karhu, tää Fosters ei enää juonut, jos sanoo. Oliko koltakaan? Ei, kyllä mä lukitsen sen Pirkka 3. Pirkka 3, se on tosi pistävä maku mun mielestä. Et mäkin voisin ottaa siinä 4 paljon jälkeistä vettä sitä. Joo, se vesi on Mä laitoin sen tuonne se kunnon. Sitten menkäämme seuraavaan. Onko valmis? Juu, valmis. Otetaan vaikka tuolta Tuomonen tosta noin. Ja sitten täällä nimi. Kalle. Sä kysyt nimeä. Profialle jonkun verran noin. Ja siinä se on sinun edessäsi taas. Jos onko se, missä mikki tosiaan. Se on mikki vähän. Mitäs se Sanna on? Tää on tosi erikoinen. Voisi olla se karhu. Onko ne? Tosi niinku... Vaikka mä rakastan karhu on yksi mun top-kaljoista, niin siinä on vähän semmonen metallinen maku. Ja niinku... Karhu, onko näkin samaa mieltä mun kanssa siitä, että karhu on jääkylmällä parhain? Mikä tahansa on ollut on jää. No tietenkin, mutta jotkuhan meni Joo. myös lämpimällä. En oo ihan täysin samaa mieltä. Mutta vaikka mä rakastan karhua, niin kyllä siinä on vähän semmonen metallinen maku. Se on sitä, mitä mä kiittää, on tottunut siihen kiittäämiseen, että Kyllä. Mikä on vastauksesi? tämä on tosi vaikea. Mä sanon sen karhu. Okei. Selvä. Tosi, Lukit joo, mä lukin sen. Tosi vähän vaikea. Pirkasta, tuokin on periaatteessa voinut olla se Pirkka. Mut mä veikkaan, että kuitenkin olisi karhu. Ja siis se oli tänään näin. Juomat, mikä oli kyseessä. Koska se olisi nyt tölki. Se ei olisi suoraan tölkistä, niin mä sanoisin, että mä saisin ainakin puolta. Koska karhun esimerkiksi tölkin tekstuuri on paljon erilaisempi kuin sanasta. Kyllä. Mitä siinä? Mennään seuraavaan juomaan. Mä oon vaikka karhu ja Pirkka 3. Mä koitan vaan pitää päässä mieltä tekemään. Minkäs mä otan näistä? Otetaan vaikka tuosta. Noin ja sitten hetki mä kirjoitan ylös. Noin ja sitten laitetaanpa tästä teikäläisen lassiin vähän sen. Ja viime kerralla kun me tehtiin tää, meillä oli Olovi ja Koffi mukana, niin mä olin ihan shokissa, että mä luulin, että ne oli niitä parhaimpia. Tämä on nyt sinulla sinne itse. Joo. Tää on tosi makea. Tää voisi olla se Fostersi. Tää on niinku, tässä on niin semmonen, tiiäks, vähän ipamainen maku. Niinku semmonen pintahiva Niin. olimainen vai? Niin. Kyllä mä sanon Fostersi. Tää on niin erilainen mun mielestä, kun on muut. Mä sanon sen. Kyllä. Ja sitten Plus jos mä alan metageimaamaan, niin siinä oli aika paljon hiilihappoja. Mä olin Fosterissa, oli sun 3. viimeinen juoma, niin siinä on ehkä enemmän vielä hiilihappoja. Tää oli metageimausta. Ei siitä oikeesti, se maistui tosi paljon erilaisia. Näytä sä katsoit, että mikä se on. se juomahan oli tämä näin. Mä en Tuossa käytä on muista se koko ajan. kyseinen juoma, mikä on. Mä
Muistuta No mä en tiedä, kun mä yritän ite kuunnella, että sanokseen sitä, mutta mä en oo varma sanokseen sitä. Joo. Mutta hyvä, kun muistuttaa tällä välillä. Joo. Hieno. En mäkään sitä mennyt muista koko ajan äsken, sen takia mä ja välissä aina jälkeenpäin muistelin sitä. Ja toisen kerran. Ja sitten seuraava kaveri hetki. Mä kuulostin sitä, että se olisi ollut siinä. Tän jälkeen mä voisin ottaa se lasit. Tää tuli ehkä ihan vähän liikaa. No ei se aina. Halutaan aina hyvää. Ja Okei, nyt on vaikea. tämä juoma liikaa. Nyt on vaikea. Nyt on vaikea. Nyt on tosi. Tää ei maistu oikein miltään. Mutta mikä se on? Tiedätkö meidän Billy Baconsia, tää on sitä Aleco 3. Mä en oo sitä juonut mun mielestä, en muista milloin viimeksi, mutta mä sanon sen, koska tää voi olla myös perusale. Oota, mikä tää jälkeen on? Tää mulla oli jäljellä. Mulla oli mulla oli mitä kyllä koominen. Mä oon koominen jäänyt aika paljon, ja mä uskon, että sanoa sitä. Mutta haluatko nää vielä lukita sen kolti? Mä lukittiin sen kollin, koska tuo on ollut perusale. Sulla on veikkauksista jäljellä tällä hetkellä niin Koomenu ja sitten on jäljellä Sandersi, Kukko ja Sandersi, Alekokki. Kukko ja Alekokki. Ja mä oisin nyt ottaa sitä vettä. Kyllä. Ja nyt sitä vettä tähän väliin. Voisitko sä näyttää katsojille taas ollut? Sinne Okei, joo, mä en vaan varmista. Vielä varmistaa. Vittu kun tosi... Oli tuo olut selvi. Nyt tuli ehkä 2 kertaa näytettyä, mutta parempi se Ei niin, juurikin näin. näyttää useamman kerran kuin kerralla. Pannaanko puolella sen? Kuulee, missä on? Niin. Tää maistuu veden. Mä vikkaan vesi. 4 jäljellä. Jännittää. Vielä yksi. No vähän joo. Mä en oikein osaa sanoa, kun viimeksi meni ihan päin perseen. Niin mä en osaa oikein sanoa. Mä en usko... Se... Niin, no mä en tiedä. Jos nyt tulee se Foster's vastaan, niin mä varmaan oksaan sen. Jos mä en oo siis, että se menisi. Mut saa nähdä. Nyt on aika semmosia niin sanottuja isoja alkoholeja, niin mitä mä oon juonut paljon. Pirkka kolmosta, se on sen pistävä. Mä kyllä hoksaan varmaan senkin, jos nyt tulee vastaan. En katso. Hieno. Mä kaadoin tassiin taas. Mä pidän oikeastaan silmiäkin samalla, että se on vähän silmät tiedätkö selvältä. Seuraava juoma ja tämä juoma. Tämä juoma. Mä laitan tuohon lasiin. Maistuu kaikki ihan samalta. Mutta mikä se on se kysymys. Mä nielasin vaan, kun maistuu tuolla. Mä niin ison kulausten sitä äsken. Jaloitin. No, oho. Se on tähän, että ottaa kukkaa. Joo, mä veikkaan sen. Mä lukittin kukon. Mä en muista. Tuo oli vähän vaikea. No niin, hieno. Tuossa on ehkä vähän semmonen pieni vivallus, mikä mulle tulee käsistä mieleen, kun mä yleensä ostan 200 kukkoa ja menen mun isällä käymään ja käyn kalalla ja vedän sitä kukkoa. Tuossa tuli vähän se mieleen. Niin mä en tiedä Semmoinen kuin kesäkalastelu. Niin, no kun mä tykkään, mä ongelit tiiäks menee vähän kuuntelee radiota ja se kelepaa aina. Kyllä. Siirrytään kolmanneksi viimeisen. Eli mulla on Sanders, Alekok ja Kom. Arvauksessa siis. Että Sanders, Alekok ja Kom on arvauksessa. Sulla on vielä tää Pirkka Kolmonen. Mä oon arvannut sen jo. Eikö joo? Hetken, onko se mulla jäljellä vielä? Sori, mä sanoin vähän väärä. Oli Kolmenu. Ja sitten sulla Joo, se Alekok ja Kom. ja sitten Santtu on arvaamatta ja sitten Niin. on vielä arvaamatta Alekok, eikö se ole? Alekokki on. Mä arvasin sen Goldin. Joo. Mä vaan oli, että mä vaan tarkistin sitä paperia, että tää meni oikein. Ja sitten tuohon mä kirjoitan tuohon. Näin miten pojan käy.
Jos oot muuten selvinnyt tähän asti videota, niin jätä tykkää, jos olet tilaus meidän kanavalla. Siinä on. Meillä on tämmöistä kontenttia tulossa jatkossa. Tuomahan oli tuommoinen tällä kertaa. Teki piste. Mä sanoin, että tää on se K-menu. Se oli vähän semmonen... Auki sitä vasta. Joo. Siinä oli vähän semmonen kitkerä maku. No K-menu olossa. Mä juonut sitä aika paljon. Mä en enemmän sitä kuin sitä pitkää. Mä enkin nykyään alkanut siihen, että muutama sentti yli niin voi ostaa vähän parempaa. Se K-menu on aika paljon aikoina. Tuomaiset on enemmän sille. Joo. Nyt mä kaadan myös toiseksi viimeksi. No niin. Eli onko se mulla käsissä? No niin, kiitos. Oi ei vittu, tääkin on niin makea. Onks tää sitä Fostersia? Tää on paljon makiampaa. Vittu. No varmaan oliko kulmaa se aiemmin ja tää on Fostersia. Tää on tosi makia. Tässä on tosi kuiveri. Ei mulla mennyt miten. Mä voin laittaa. Ei se mennyt miten. On valmista nää. Ei kun tässä tulee joku toinen. Ei niinku blankkuna. Onko se jotain? Mä veikkaan, että ei oo mikään vielä. Mä veikkaan, että tää on ehkä sitä Fostersia, mutta mä en ole. Se on arvaus vähän hetken. Mulla oli Alekok ja... Kyllä. Joo, mä nyt metageemaan taas. Kummalla lähdet vei. Niin, mä vähän metageemaan, että sä et jättänyt se Alekokin siihen viimeiseksi, niin mä veikkaan, että tää on nyt sitä Santtua, mutta siis tää ei oo kumpaakaan niistä, mä uskallan vetoa. Ja luki itse vastauksen. Joo, tää on varmaan sitä Fostersia. Santuna mennään. No, se meni ainakin väärin. Tuo ei oo mun mielestä Santtua, tuo maistuu tosi paljon blankilta. Mä veikkaan, että se on sitä Fostersia. Ja se eka varmaan oli sitä Alekok-kultaa, koska sekään ei ollut mun mielestä tuttumakuun. Mut Yes. siis Kyllä. tää on arvuttelua, mutta ei sinne nyt voi mitään. Arvaukset meni jo. Ja nyt ollaan viimeisen äärellä. Ja tää pitäisi olla Alekok, mutta mähän saa... Siis mun virallinen veikkaus on tulee olla tää Alekok, mutta jos ei mun mielestä Alekok, mä voin niin... Ja se aiempi oli tätä näin. Ja näytin tohon noin. Hyvä. Ja sitten viimeinen kaveri. Onko se näin? Tää on kyllä jännää. Ja siinä on edessä. Ja se viimeinen on tämä. Kyllä mä uskallan jopa väittää, että tää on ehkä Alekokki, koska tässä tää on joko sitä Alekokkia tai Santtua. Mutta tää on tosi tuttu maku, niin mä uskallan väittää, että tää on sitä Alekokkua. No niin, mennään sille. Mennään sille. Tuo oli hyvä. Tuo oli hyvä. Saanko ottaa sitä pois sitten? Nyt saa ottaa sitten silmiä. Oi että, joo, oi että. Ai kävi samaa Siis tää on, niinku siitä on niin kirkas, että niinku, tuntuu, että oi että vittu ottaa. Oh. Haluatko eka tietää, että mikä meni oikein? Menikö oikein joku? Yksi meni. Ai saatana. Tää arvoit oikein Alekok 3. Oikeesti? Joo, Jaha. sen sä arvoit oikein. Eikö se ollut Forester se tuo toiseksi viimeinen? Toinen viimeinen oli oikea, oli kukka. Oliko? Oli. Se on niin ipamainen. Mikä se viimeinen oli? Viimeinen oli oikea, oli Santtu ja tää oli arvoit Vittu, se on 50-50, siis se väärin, se meni perkele. se väärinpäin. Joo, siis 50, mut siis tuo oli hyvää. Tuon Pitääkö mä näköinen katsoa tulos listaa? tulee tuli siis loppupeleissä. Se toinen oli Foresteria. Joo. Mä menin nyt miksi? Joo. Niin ja mulla meni Pirkka 3 ja 3 sekaisin myös. Joo, mulla meni, okei. Joo, mut hei, mä improvisin viime kerrasta. Tuo Alekok oli täysin. Se maistui vähän niin, mä en ollut niin vähän kultmatti. Kyllä. Ja sen takia mä sanoin sen, mutta sä voitit. Meillä taas. Jälleen. Se Forester, ei se... Se ei ollutkaan niin semmonen hedelmäinen kuin mä muistin. Mitä ihmettä? Mutta mä näkee tykkäsit siitä, koska se oikein sitä karhu. Ja siinä oli vähän semmonen metallinen maku ja sen tuttumakuinen. Mä ajattelin, että se oli se että mikä se karhu oli? Niin se oli sitten se Forester, joka oli tosi semmonen makia. Kyllä. Joo, mutta ei mitenkään huomata. Miten tuossa kukko maistui niin ipamaiselta mulle? Niin se oli ihan niinku blankkia. Ite sen sillä lailla.
Mut hei, mä improvasin viime kerrasta ja mä vähän oletin, että se olisi ollut täällä korjasta. Mä luulen, että se oli vähän niinku ilmanen, tiiäks, tässä meidän arvauskivassa. Mut ei ollut, selvästi ei ollut, mut jo sä sait sen oikein kyllä. Hei, molemmat sai Aleko kulla oikein. Mä oikeastaan vähän jopa yllätyin, jos sä veikkasit just tätä oikein, koska mä olin se, että sä veikkaat jotenkin kukkoa tyyliin, se oli niin miedon makuun omastakin mielestä. Eikä siis se oli niinku se ei ollut niinku, se oli, mut tääkin, tässä on niin se niin eikö niin saa tehdä tämän eri päin? Eikö joo? Eiks mä mennyt kukon tuolla? Mä oon kirjoittanut vähän eri tavalla vaan ne vastaan. Joo. Eikö se mähän... Eikö sori. Joo, sori sekaisin. Joo, kyllä tuo Aleko... Ei, se oli tuo kesäjuttu. Mun isällä on aina Aleko. Mä oon siltä saanut sitä aina sinne kalalle. Niin sehän, mulla oli 2 sekaisin. Koska mä oon saanut siltä myös aina sitä mukaan sinne kalalle kaljaa mukaan. Että ne meni sekaisin nyt vaan. Mutta... Mä hyllyin tästä K-menusta. Se oli tosi pissellä tuo. Mut mä niinku tiesin, että nää oli ne halvia. Mut se meni paremmin mitä viimeksi. Joo, viime kerralla meni ihan päin. Ja En saanut ja sitten ne oli niinku ihan all over the face. Tässä mä voin tyytyväisenä sanoa sen, että halvat meni oikein itselläni. Ja no tuo Alekok ja tuo Kukko, se oli vähän niinku ja tää oli myös 50-50. Kyllä. Mä oon tyytyväinen tästä oikein, että hei, nyt Henkko, tämän kierroksen ehkä me tulevaisuudessa otetaan lonkeroilla, toisilla oluilla. Tai sama, jos tää on niinku teidän mielestä niinku mukavaa katsottavaa. Jos tää on nyt ihan täys floppi, niin emme sitä katsottaa. No kaikki meidän videoista on Mut kiitoksia kaikille, jotka selvisi tähän asti tätä videota. Mutta mä haluan vielä lisätä tuolla nokia, niin kyllä se lonkero, siiderit, sitten hardseltsereitä ja kaikki. Mä voin sanoa suoraan, että mä en siidereistä ja hardsellereistä, mä tiedän magneettisia. Ja sitten kun meillä on hyvää rahaa tilanne, kummakin Ihan viimein. Syykäämään viinat läpi sen jälkeen. Siinä niinku vodkat. Vaikka Mä tiedän yhden vodkan kuvaa, siis se on sitä puolustusvoimien viina. Mitä mä silloin back in the day, kun säkin olit just Oulun ostin pullon ja vedin sitä raakana pelkästään. Niinku, se oli mun mielestä tosi hyvää vodkaa. No. Se oli tosiaan niinku siis se oli niinku puolustusvoimien, tiiäksä, niinku support our troops, niin sanotaan meiningillä. Kyllä mä ymmärrän. Mutta odotetaan innolla, että mitä te ootte tästä mieltä. Kiitoksia, kun katsoit videon. Jätä meille kommenttia, että mitä tehdään seuraavaksi. Mitä haluaisit, että tehdään seuraavaksi. Minkälaista kontenttia, pay-kontenttia, arvostelukontenttia lisää. Pitäisikö meidän pitäytyä oikeesti sen podcastia tekemisessä vai? Että joo, kyllä. Juuri. Tosiaan, kiitoksia katsoitte. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on morjens!